Ja tästä lähtee seuraava pelailu, joka tosiaan on Risen, eikä mikään Pro-pilkki, kuten kaikki joskus jotkut siellä ruudun toisella puolella ihmettelikin, että eihän semmoista pelailua varmasti ole tulossa, niin ei olekaan. Vaan kysymys on tosiaan Risenistä. Otetaan tuon brightness kyllä takaisin nollaan. Noin. Että se on normaali siinä. Noin. No voi vitsi, kun panetaan tuot kautta, niin on helpompi. Mä katson läpi kaikki optionsit, audiot sun muut, on ihan ok. Pitäis kuulua mun ääni ihan hyvin sieltä. Ja musiikki on totta kai ihan hyvä olla korkealla, se ei kumminkaan peitä mun ääntä varmasti. Voisit täysillä sen takia, että kuulette dialogin, ja dialogi tässä pelissä ilmeisesti on paljon. Ainakin näin arvostelut sanoi. Ja anistropic filter 16 kertainen tuolla, eli täysillä grafiikoilla mennään, jos tällä kone kestää nautusta, mutta katsotaan mitä se tulee. Tää on pitkä peli kumminkin. Tää on ikuisuusprojekti taas mun kanavalle, joten saa nähdä mitä me oikein tässä saadaan aikaisemmin, vai saadaanko mitään. Vähän niinku Lost Planet, että jääkö kesken vai ei, mutta testataan. Halpaa kumminkin peli, niin tästä sitten lähtee. Katsotaan uusi peli. Mä testasin tosiaan alun, että miten pyörii ja miten oli ääniasetukset kunnossa, niin ilmeisesti kaikki toimii ihan ok, joten mennään suoraan peliin. Riseni on pelin nimi tosiaan, ja RPG-fantasia, ja hemmetin pitkä semmonen. Koitetaan nyt ihan. For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him. Joku visari läks karkuu. Se tapelottomasti iso löllyä vastaan. Tän verran mä testasin tosiaan, että herättiin tästä rannikolta, katseltiin ympärille ja oi kuul hienot grafiikat. New quest, find the survivors of the shipwreck. Ja ilmeisesti left click. They didn't make it. Didn't make it. Seaman's best friend, mana plus 10. Merchants will pay a good gold for this. Hui perhona! Ai! Nyt sattuu! Ai! Älä pure minuun! Älä noki minuun! Niin kämäiset vaatteet, että pakko elää tässä maailmassa vielä. Aha, okei. Spaceist siis tekee tommosen pienen väistöliikkiin. Selvä. Mut joo, kuten oli äsken sanomassa, niin mä sain soundtrackin tämän pelin mukana. Ja sitten alennuskupongin seuraavalle ostokerralle. Raw, unfortunately. Take the following ingredients to a fire or stove. Sä pystyt ilmeisesti tehdä jonkinlaista muhennosta. Tosiaan tuli semmonen kiva juttu, että tuli alennuskuponki siitä vielä sen jälkeen tätä pelin mukana. Niin mä voin sitten käyttää sen johonkin toiseen peliin, jos mä haluan. Ihan ok sen puoleen, että mä en välttämättä tarvi tätäkään pelata, jos ei kiinnostus riitä, niin mä voin sitten nostaa joku toisen pelin siihen tilalle ja pelata sitä, mutta RPG-fantasia kumminkin, niin mä luulen, että jos tää peli jotenkin yllättää minut paremmin kuin tuo Lost Planet 2, sekin on todellakin turha ostos mun mielestä, huono peli. Kontrollit on niin jäykät ja huonot, niin mä en tykkää siitä ollenkaan.
Ja mä voisin periaatteessa jättää sen pelaamatta. Ja ihan siitä suhteessa sitten, jos ostais tilalle vielä toisen pelin sillekin, ettei Lost Planet enää jatkais, mutta katsellaan myöhemmin sitten, että tehdäänkö näin vai ei. Tässä pelissä on kumpikin suht paljon dialogia, ainakin ton alkutekstien mukaan, niin mä luulen, että mun höpinet jää aika vähän, kun me päästään tähän peliin sisälle. Kuka siinä on? She's still breathing. She's still breathing. Ai jaa, Sara on siinä. Are you okay? Yeah. But I think I drank half the ocean. Do you remember much about what happened? Just that strange man from the Inquisition. And the storm. He sailed us straight into it. And then he vanished. The ship must have capsized and we got washed ashore. Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us. Any idea where we are? No. Maybe it's another island. We should get off this beach. This wreckage could draw looters and they don't like survivors. Good job you're armed. If you're ready, we should make a move. Let's look for a way inland and find some food and fresh water. Okay, mennä. I'm ready. Shall we go? No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland. Let's look for one. Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon. No, sä oot ainakin vähän semmosen dörp-dörpin näkönen, että vissiin tosiaankin joit puolet siitä vedestä, mitä sä äsken sanoit. Ha ha ha! Muija on vähän kärsinyt dramaattisia vahinkoja sen naamalle sun muulle. Mitä? Hetkinen. Okei, mä en pysty keräämään kamaa. Tai saada tota informaatiota kamoista, jos mulla on ase vedetty ulos. Mitä nää musselit oikein on? Mun englanninkielinen taito ei riitä siihen, että mä tietäisin mitä musseli oli. Mielestäni oikeanlainen, olisiko kenties simpukka tai jotain. Ehkä. Gold coin. Siinä on taas yksi drowned person. Hunting knife. A freshly hound for skinning and all sorts of evil monsters. Okei. Okay. Pysy mä käyttää sitä? Se on torchi kanssa. Siisti. Torch. Pystyykö sitä käyttämään loputtomiin vai ei? Niin paljon kysymyksiä aina peli alussa, kun ei tiedä yhtään miten pelimekaniikka toimii ensinnäkään. No tuo tappelu on itsestään selvyys, mutta esimerkiksi kun mä painan C-tä, niin näette, että täällä on kaikki järjestyksessä. Weapons, armor, alchemy, magic, miscellaneous ja sitten dokumentsi, tai sitten all, mistä näkyy kaikki. Niin ilmeisesti täällä pystyy sitten valita skill pointteja kaikki. Tuossa on crystal magicia, tiefer ja rune magicia, craftingia ja siinä on mun kaikki mun skill pointit. Ja niin kuin RPG-pelissä yleensä, niin mä luulen, että tämän pelimekanikan oppiminen kestää kaikki eniten tässä alussa, mutta sitä varten mä halusinkin aloittaa uuden pelailun, että etenkin RPG-pelailu, koska ne on suht pitkiä ja ei ainakaan tarvi heti aloittaa uutta peliä, ellei sitten tosiaan lopeta Lost Planet 2 pelailua. Niin kuin varmaan lopetankin, mutta sit mä haluan oikeastaan materiaalia enää tehäkään, mutta jostain kumminkin tämmöstä uudesta pelistä mieluummin, kun siitä saadaan sitten tätä pelailukenreäkin sitten mun kanavalle lisää, eikä mitään turhaa semmoista pelkkää SC2, mitä on tullut viime aikoina kyllä aika paljon, ihan oikeassa olette sen suhteen. Mikäs se tota select the weapon, press. Aha, mä pystyn siis klikata tosta, okei. Okay. Blade damage 12 ja blunt weapon damage 8, eli tää on periaatteessa siis parempi. Okei. Okay. Ja mä pystyn ilmeisesti laittamaan tänne. Okei, okay, se mä pystyn tehdä tälle. Ihan niinku vaikka Neverwinter Nightsissa tai missään muualla, niin pystyn laittamaan tänne hotkeyhin näitä juttuja. Ja sitten käyttää nopeasti tappelun temmelyksessä, jos mä tarvin, niin no, rammista saa sitten manaa. Okei, okay, selvä juttu. Brings light to darkness. Otetaan se kolmoseen ja laitetaan toi hiili vaikka neloseen ja sitten se siihen neloseen ja siihen vitoseen, ei kutoseen. Ja mikä se mussel? Sometimes pearls are found in mussels like this. One pearl obtained. Okei. Okay. Empty, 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 empty. Jaa, mä saan yhden pearlin. Cold value of 50. Joo, mä saan tommosen jutun. Okei, nyt pystyy avata. Makes sense, makes sense. Elikkä, mitäs tää tortsi toimii? Okei, okay, siis onkohan tää loputon? Vai ei? Ainakin tää valaisee kivasti, jos ei mitään muuta. Ja briefly press when you open. Okei, okay, siis pystyykö mä poimit ton takaisin tosta maasta? Pysty.
pistää se uudestaan tonne hotkeyhin. Ja okei, heti kun mä otan aseen käteen, niin se ottaa sen tortsin pois. Pystykö ottaa tuon tortsin sitten? Missä se tortsi edes on? Se on niinku mun kädessä. Nytte niinku palaa, mutta ilmeisesti sitten ei mitenkään pysty sammuttamaan tai muuta. Odotaan se tää tyyppi hengiltä. Jos me tosiaan tämän pelimekaniikan ensinnäkin. Ai! Sehän iski minua takaisin. Noni, tule! Iske! Senkin ylikasvanut kanapoikanen. Noin! Mikäs siltä saa? Taas tulee raw chicken. Ja päivä ilmeisesti alkaa varastamaan. Joo, tosiaan piti sanoa siitäkin, että tässä pelissä on dynaaminen päivänvaihto. Mikä sieltä tulee? Joku piikki sekä jollain... pien piikkilauma persuksissa. Ai perse. Sehän tökkii ja kovasti. Damn, se myös tappaa minut jo. Vertais hiilipotio, niin... Ensimmäinen vihu melkein, mä kuolen siihen. Raw meat can be fried in a pan. Take the following ingredient into a fire or stove. It must have been attracted by the smell of the bodies. At least we have some meat now. We need a fire or a stove. If I have to eat rat, I'm not eating it raw. And if we can find a pan, we can fry it. Fried meat will help restore our energy. Even if it is just rat, we could really do with a few healing plants too. Perhaps there's some that grow around here. Keep a lookout. Ahaa, siis... voidaan siis paistaa pannulla lihaa, no se nyt ihan varmasti järkeä käyvä vaihtaa sekin, mutta... sit se, että jossain täällä on jotain kasveja, josta voi poimia ja niitä sitten... pystyy ilmeisesti käyttää kanssa manania tuon heltin palautukseen. Sori siitä, että mä tosiaan kattelin näitä juttuja alussa, mutta... se on ilmeisesti välttämättömyys, mutta haluan tätäkin oppia pelaamaan. Siinä on manaplantti. Ja se tosi lukee, että mana plus 20. Toi plus 20 ilmeisesti viittaa siihen, että se palauttaa plus 20, eikä anna siitä lisää plus 20, joka nytten on aika sekavaa. Pystykö mä sammuttaa mitenkään tämän tortsin? Mä pystyn ottaa kyllä aseita käteen. Se pudottaa jokaisesta ton tortsin. Okei. Enkä mä pysty mitenkään sammuttaa sitä. Ei ilmeisesti, okei. No, kai se. Ilmeisesti se sitten ihan järkeenkäyvä. Ei se muuten pystyisi muutenkaan sitä pistää uudestaan tulee tota tortsia, jos mä alkaisin sammuttamaan. Mitä mä oikein äsken sain? Pitpoint plus 5, okei. Okay. Ja manaa. Mana root ja mana plant. Mana rootissa saa enemmän. Ja se on kultavalueekin kaikessa. Hyvä tietää. Mitäs täällä löytyy? Sieni! Sieni löytyy sieltä. Mitäs sienet saa? Muuta kuin tietysti kauhean tripin päälle, mutta... hit point plus 5, okei. Okay. Vissi alus mainitsi kanssa siitä, että tää peli on hemmetin iso. Rusty sword, small healing potion. Tisti. Saman tien löytyy kama. Ja pelin grafiikat on kyllä... ne on hienot. Siitä ei päästä yhtään mihinkään. Tää on todella nätti peli. Ainakin arvostelujen mukaan mä kattelin. Ja sitten tää dynaamin päivänvaihto ja yönvaihto, niin se kanssa varmasti lisää mielenkiintoa ensisestään, mutta... kattokaa jat maisemia. Damn! RPG-peli on aika hieno. Sama kuin se Gothic 4, mitä mä kattelin ja menisin ensimmäiseksi ostaa. Mutta mitä mä äsken sain? Mä saan Rust Sword, joka kyllä tekee vähemmän vahinkoa kuin Hunting Knife. Okei, eli en käytä sitä. Enkä ilmeisesti tätäkään, joten... mikä tää on? Small Shield. Jaa, mä pystyn käyttää siis, okei. Se antaa Blade Protection ja Blunt Weapon Protection kanssa. Joo, selvä juttu. Mulla on kalaakin, herringiä. Mitenkäs tää sit toimii, kun mä otan aseen käteen, niin... se automaattisesti blokkaa tossa. Okei, hyvä juttu. Hyvä, että meillä on sekin sitten selvällä. Se selvisi, että heitä se peli alussa, että tarvitsisi sitten erikseen alkaa miettimään, että mikä... mitä tääkin tekee. Healing Root. Tuo muuten muija sanoi, että pitäisi mennä tosta... se ilmeisesti sammu kokonaan se torch. No ei se mitään. Niin, tosiaan muija sanoi äsken, että olisi pitänyt jotain tietä pitkin mennä sinne, mitä äsken ilmeisesti nähtiinkin. Se yksi jörkki siellä tiellä... onko se... se olisi tää paikka, okei. Okay. Mut...
tutkitaan vähän paikkaa, koska tää on kumminkin RPG-peli, niin saa tutkia paikkoja sitten ympäri ämpäri, että missä on mitäkin. Ja sehän on vaan parempi, että jos löytää jotain hauskaa juttua, niin sittenhän me vaikka voitaisiin löytää jotain semmoista hyödyllistä. Mana plant, auto save, okei. Mitäs täällä on? Täällä on jotain, mihin me te hobitteja. Ei, mä haluan mennä katsomaan, mitä täällä on. Kato, täällä on hobitteja. It's hobbit time! Au! Oi, kuola. Noi, kato. Jotain gnomeja. Haha, minkä näköisiä tyyppejä. Hihihihi. Tuo kaveri heitti jotain tausta. Ai perse. Noin, kuka sinä oot? Niin, heitteli sen taustalta jotain. No mikä toi isku oli, niin ei onnistu nyt, kun tää tulee tämmönen meidän... No, vähän nyyppäkaveri kyllä, mutta haaksirikkoutunut kaveri silti, joka on ihan voimissaan. Tappaa nome, noin, tappaa hienosti, niin. Mitä sieltä nomelta saa? Nyt saa fried meat, fried only briefly and still red, just right. Okei, sit saa hitpointte lisää. 3 coin-valueta. Kluppi. Ja ilmeisesti klupeilla. Mulla on 3 kluppia. Voisin kyllä heittää... Voiko ne heittää pois jotenkin? Vai ei? Ei alkaa tolleen, miten kaikissa muissa RPG-peleissä yleensä pystyy. Täällä on kuin chesti. Avataan se. 2 torchia brings light to darks. Elikkä ne on kertakaatti juttu. Ihan niinku järkeenkäyvä homma sekin. Ota kaikki sieltä. Ja sitten viiniä. A fine wine. An important ingredient for many potions. Okei, elikkä potionissa saa ilmeisesti... jotain erikoisia rohtoja tai jotain, en tiedä. Hunting knife löytyi siitä. Ja taas fight meat ja kaikki koedotetaan siltä kaverit pois. Ja sitten turnip, the bread of the poor, ingredient for a tasty stew. Ja sit saa jonkinlaisen sekoituksen aikaiseksi, jos haluaa. Mä en kumminkaan käytä mitään pikanäppäminenkaan vielä. Mä voisin kyllä palauttaa heltti jotenkin, vaikka niillä näillä. Syöppä semmonen. Nom, syö toinenkin. Nom, hyvä jätkä. Syö sitä paskaa. Mites tää on? Sickle. Blade damage 12, elikkä se on aika huono. No, en mä tiedä, onko se huono vai ei, kun en tiedä oikein miten lukee vielä. I need a frying pan. Eli mä pystyisin tehdä jotain ruokaa. Healing herb on siinä. Ei tää mitään Resident Evil 5 sentään, mut... Pitäisikö tosiaan vaihtaa paikkaa? Tää näyttää aika semmoista hämärältä, minne mä en halus välttämättä heti mennä. Kuka siellä on? Ei taas lisää näitä samoja tyyppejä. Kato! Haanko pohompimaa, kun pienet jänikset ikään? You die, bitch! Kyllä, ei mitään hätää. Siis tää muija vaan kattelee selästä, kun mie... No, okei. Okay. Ehkä mä oon sen naitti. Mä oon sen ritari. Noin. Hahaha, kuolit. Kolmonen. Taas yksi sikle lisää. Mitäs täällä löytyy? Teeth. Predator teeth are popular as trophies, and many merchants will pay a good price for them. Okei, okay, eli sit saa lisää rahaa joltain merchantilta. Mana mushroom. Taas semmonen peli, jossa kerätään paljon sieniä. No, ilmeisesti sit kerätään. Kaveri joutuu sieneen. Täällä on kokenut rankan matkan, niin kyllä sen tajuu, että sieniäkin pitää vähän syödä. Mitäs tää nyt heiluu tää keivi tälleen? Hei! Älä nyt perhana tuhoudu koko... Tai romahdu koko hemmetin keivi, missä mä oon. Mikäs se on? Bone. A moldy own bone. Sit saa pikkusen rahaa. Ja kolme hammasta. Claw. Okei. Okay. Sit tietenkin aika paljon. Ja sitten gold coineja. Katsotaas niitä... näitä. Sickle. Niitä ei paljon ole, joten... Ihan sama. Aivan sama. Täälläkin on yksi Seaman Chest. Täältä löytyy ilmeisesti vettä, jotka sitten... Incredible for many potions tietenkin. Fight Herring. Siitä saa hitpointteja manaa lisää ja tosta saa lisää goldcoineja. Ihan mielenkiintoinen peli, ainakin nää alussa. Grafiikka on yllättävän hienoa. Siis mä en luottanut arvosteluun. Mä en ikinä luota arvosteluun sen puoleen, että ne olisi niinku jotenkin, jos arvostelu sanoo, että se on hyvä peli, kannattaa ostaa. Tää pelimekaniikka on mun mielestä ihan hyvä ainakin alussa tälleen ensitunnelmissa, mutta pakko kyllä sanoa, että toi asesysteemi ainakin tälleen
tälleen näillä miekoilla sun muualle, niin se ei oikein nappaa vielä. Katsotaan eteenpäin. Purse. Missä on se purse, mikä äsken tossa? A thin purse doesn't weigh much. 25 gold. Okei, mä saan siis sen pystyy avaamaan, sen pystyy käyttämään. Ihan järkeenkäyvä juttu. Pitäisikö mun mennä pois tästä paikasta? Nyt tää pikkusen pelottaa. Koska tähän muija sano varoitti siitä, että ei kannattaisi välttämättä tänne mennä. Koska tää nyt näyttää vähän semmoiset paikat, että täällä on jotain pahempaakin käydessä. Lockpick. With the right talent, it replaces almost any key. Okei. Okay. Ammunition to any crossbow. Okei. Okay. Ja rusty sword, jota ei kyllä... Sitä ei ole. Tai siis... Sille mitään käyttöä ole. Mikä siinä on? Iron... Prospecting. Mitäköhän se tarkoittaa sillä? No, en tiedä. Ilmeisesti iron oreakin tai jotain tuommoista pystyy keräämään sitten. Do you see those torches? There must be people nearby. Do you think we should head for where the torches are? No, varmasti. Ehkä. Mutta mennäänpä takaisinpäin. Ihan vaan siitä syystä, että tuliko mä nyt oikeaan paikkaan, siis ihan oikeaan polulle. Vai en? Tuolla on joku susi. Susi. Älä pure. Se on hungry wolf, se on vielä... Älä siihen koske. Tyttö ei kosketa, niin. Mä saan level upin, mitä mä sillä teen? Healing herb. Se on erittäin nälkäinen susi ja siitäkin saa yhden tommosen teethin. Ship card. Yksi tommonen musseli, raakaa lihaa, 3 koilia. Taas pystyy avata ilmeisesti tommosen ja sekin on empty. No harmi paikka. Näitä ei ilmeisesti mitään pystyy avaamaan. Mutta kuin käyttämään sitten erikseen. No eikö se jossain vaiheessa selviä tosiaan, että mitä kaikki tekee nämä jutut. Okei. Okay. Ei mun tarvitse painaa itäkään, koska ilmeisesti tabulaattori sitten avaa automaattisesti, mut... Kattokaa grafiikkaa. Kaikki... Dynamic varjot sun muut päälle, ja etenkin tää... Mitkä sanotaan, kun sun oma silmä... Niinku... keskittyy johonkin asiaan. Esimerkiksi sitä, kun sä menet jostain pimeästä paikasta palosaa paikkaan, niin sit sun... Silmän iiris keskittyy sitten siihen pikkusen aikaa. Just tämmönen. Se on liian kirkas, sit se pikkusen aikaa tuo sun silmä tarvii sit aikaa, että se pystyy keskittyä siihen suurempaan valoisuuteen. Ja osata sitten lukea ympäristöä sen puoleen. Mut okei, mentiin sama paikka kuin äsken. Elikkä me ollaan suunnilleen siitä, mistä me lähtiin peliin alun perinkin. Ja tää on iso plussa aina joka pelissä, että sä tosiaan pystyt mennä siis ihan mihin vaan. Ei oo mitään rajoituksia. Mä tykkään siitä erittäin paljon, että peli ei anna mitään tyhmiä rajoituksia, että esimerkiksi sitä puskaa, sä et voi mennä tästä läpi. Vaan sä voit periaatteessa niin kauan mennä, kun siinä on joku kivi, ja sä voit vaikka hypätä sen yli. Niin se on sit vapauden tunnetta, mitä minä joka pelissä haluan kyllä. Siis RPG-pelissä nimenomaan. Niin, mikä siellä on? Gold coin. Just tämmönen juttu, missä sä voit piilottaa ihan mitä vaan tämmöseen paikkaan. Ja... Sit sä löydät sieltä jotain erikoiskamaa, mitä ei välttämättä olisi tarkoitus löytää, niin se on mun mielestä ihan hauska juttu. Ja jos tässä pelissä tulee paljon dialogia, siinä tulee paljon dialogia, mä en voi sille yhtään mitään, mutta... jos tämmöset näyttää, tämmöset tuntuu tää peli heti alussa, niin tässä mennään aika pitkälle kyllä mun mielestä. Ja en tiedä, onko tää nyt mielenkiintoista katseltavaa teidän puolesta, mutta... eikö se pelaaja silti... Pitää olla innoissaan pelistä. Ja pitää mielenkiintoa yllä mieluumminkin. Sitten totta kai täytyyhän siinä jotain nyt kattemisarvostakin olla muuta kuin nämä mun idioottimaiset tappelut jotain Hungry Wolfeja vastaan. Hungry Wolf. Sisää Cold Coineja. Mikä siinä on? Viali. Pystyykö sinut hajottaa jotenkin näitä tämmöisiä tynnyreitä? Ei. No siitä iso miinus. Siitä heti samantien iso miinus. Arvostelen peliä heti kun mennään siihen kiinni. Viali, se on tuolla. For fresh brewed potion, eli se pystyy ilmeisesti jotain potioneita sinne tuon vialiin. Jonkinmoisen lasi ilmeisesti sekoittamaan. Makes sense. Autosave, tosiaan peli nykäsee aina kun tulee autosave. Healing root.
Mä voisin syödä tommosen ompun vaikka vitosesta. Nam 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 nam. Itse sitä ei käynyt yhtään mitään. No syö yks semmonen sieni. Syö sieni lisää. No hyvä jätkä. Vähän sieniä syödään, niin kaikki on parempaa. Koot kaveri ihan kännissä, ihan sekasin. Alkaa trippaamaan näkemään omia juttuja. Sara is waiting, Sara joins you. Okei, okay. Eli Sara ei kaikkia paikkoja ilmeisesti tule. No niin, nyt löytyy yksi miinuspointti kyllä tästä pelistä. Hoplaa! Mikä näköinen hyppy? Mikä? Young Sting Rat. Joo, se on joku hemmetin rotta. Ei se ollutkaan mikään siili. No se sanoi alussa muija, että se on joku rotta. Even if it's a rat. Small healing potion. Okei, okay, siitä tuo varmasti hyödyksi. Can be fine in a pan. Mutta taisi jostain saada frying pan. Paistin pannu jostain. Pystyisi paistamaan lihaa. Ette enää raakaa lihaa. Se näkyy joku asunto itseasiassa. Asunto. Mutta mitä sieltä asunnosta löytyy? Se on sitten aivan eri asia. Se on varmaan joku ansa. It's a trap. Niinku Star Warsin se yksi general, mikä olikaan. Agbabarb. Agbabababarb. En tiedä mikä oli. Niinku sanoi se. Juu. I wonder what happened here. Something must have driven the occupants away. Whatever it was, it's certainly not warming me to this place. Let's take a look around. We might find something useful. You have a look inside, and I'll keep a watch out here. I'll call if any more of those rats turn up. Sara has left the group. Now, new quest. Investigate the abandoned house. Okay. I'll need a frying pan. I need a frying pan. Tämä kuulostaa ihan samalta kuin... Mä en nyt saa oikein selvää, miltä tää kuulostaa. Älä nyt siihen jää jumiin, voi perhana jätkä! No sä oot siinä, niin. Jee, kato, sun jalat on ilmeisesti suht punaiset. Ei oo kovin herkullisen näköistä sun systeemi kyllä. Herkullisen näköistä, terveellisen näköistä piti sanoa. No katsotaan Abandoned House, se on ainakin täynnä seittejä. Just menee sanoa siitä, että peligrafiikka näyttää hienolta, niin kyllä ilmeisesti pikkusen on keskitytty kaikki yksityiskohtiin kanssa, ei pelkästään minkään puitteen spämmäämiseen. Mitä siellä on? Ah, se ilmeisesti hörppää vettä. Jos mä nyt saisin kuvakulma sinne. Mitäkä tosta tuli? Ilmeisesti parantaa jotain. Croc. Ei ollut sentään frog. Olis pelästynyt sitä. Chair. Miks sun pitää mennä istumaan joka paikkaan? Joo, se on hajonnut se juttu sinne. Kyllä mä sen tajuan niin. No siinä on ainakin leipä. Mikäs siellä on? Mitä sano? Now who could teach me to pick locks? Pystyn mä käyttää tätä? No ei mulla ilmeisesti right talentia, ei oikeeta kykyä, millä voisi piirikoida lukkoa. Tiirikoida. Mitä mä sen broomilla teen oikein? Regular broom. Eli mä en pysty siltä yhtään pitää muuta kuin myydä sen pois. Ja siinä on... Täällä on avaimet, hei. Find the key in the abandoned house. Pystytkö käyttää sitä tohon ilmeisesti? Yes, mitä se löytyy? Frying pan, okei. Okay. For frying on a stove or over a campfire. Okei, okay, mä pystyn ilmeisesti sitä sitten käyttämään noitten paistamiseen. I've got milk! Mulla on maitoa. Sitten lisää vettä, small healing potion ja lisää kultaa. Kartas mitä toi frying juttu oikein toimii. Mä menen tähän ja klikkaan vasemmalla. Ja... Mitä oikein tulee? A fried only previously and still red, just right. Hit point plus 15. Take the following ingredients to a fire or stove. No, pistää sinne vaikka 3. Niin, pistää kaikki. Testaa mitä sitten tapahtuu. Ai, se pystyy oikein hiilellä kattelee tälleen, joo. Looks good. 5 kertaa fried meat obtained, elikkä... Nyt se pitäisi olla niinku ihan kypsää. Eli sit tuli niinku hyödyllisempää, kun mä teen sen tolle. Mitäs tää crispy fried frissi sitten? Paistetaan sekin samalla. Let's cook it up! I think that's cook. One fried herring obtained, elikkä... Siit tuli hitpointteja ja manaa. Okei. Okay. Pitää turnip hitpoint plus 5. Pitää tosiaan opetella, että mitä kaikki nää jutut tekee. Doesn't look like there's been anyone in this house for a while. Se on ihan sama juttu kuin mie. All I found was a locked chest.
Unless you have the key or a talent for picking locks, it's going to stay locked. I have opened the chest. I've opened the chest. Find anything useful? Just a frying pan. Everything else is junk. Oh well, at least you can fry up that meat. I could do with a little fried meat right now. You're probably starving too. And we can pretend it's venison. Ei, et siellä nyt leiki, että se on peuraa. Tai mitä tahansa. Mitä tahansa peuraa. Peuran liha on samperin sara. Ei peuroja saa syödä tolleen vaan runkkari. Missäs tota... Onks tuollakin joku juttu? Mä sanon sieni. Tatti paistaa tänne asti. Kumma juttu. Joo. Tatti paistaa tosiaan. Hyi kuo kirkasta pitää silmän tottua ekaan. Tää tiilinpläntti onneksi löytyy suht paljon, eli jos jotain isompaa mä enää tulee, niin mä ainakin on varautunut sitten siihen. Tostakin löytyy fire, mutta mä ilmeisesti siihen jäi jumi. Ja tommonen chesti taas siihen ilmeisesti... Ah, se on auki. So, handy for cutting wood. Mitenkään mä ton puun leikkaamisella oikein teen? Pixie hat. Rare and greatly sought after alchemy. Dexterity plus one. Mana potion ja sitten kaikki kullat. Elikkä pystynkö mä heittämään ton päälle? Mä annetaan C-tä. Tästä näkyy kaikki se pitkä mulla on käytössä. Katsotaan, mihin se meni oikein. Mä en nyt oikein taas saa se silmää, mikä se oli edes. Se näyttää tossa ilmeisesti on. Pixie hat. Mihin se meni? Where did it go? Mihinkä se oikein meni? Mihinkä se pixie hatti oikein meni? Se hävisi jonnekin. Vai käyttikö se itteensä tai jotain? Ilmeisesti. Ei oo mitään muuta selitystä tälle hommalle. No, sit sä käytit se. Ilmeisesti jotain päähineitäkin pystyy käyttämään, saada lisää armoreita ja lisää aseita ja kaikkea kivaa, niin... Pitää pikkusen tutkailla, miten tää peliympäristö sitten toimii. On muuten... Samperin hienot grafiikat. Mä en pääse niistä oikein yli nyt. Oikein yli eikä ympäri. Onko tässä mitään muuta kuin autosave, että pysykö esimerkiksi seivaamaan sitten quicksavenä tai vaikkapa ihan tavallisena savenäkin. Mistä muuten nämä mun kestit? Tuolta, okei. Okay. Complete current. Take some fried meat to Sarah. Okei. Okay.